Terve! Nyt kun toi takapää alkaa olla nipussa, niin ruvetaan purkaa keulaa.
Tää apparin puoli oli paljon paremmassa kunnossa, niin siihen jo sai ton sisemmän kolmiopalan paikalleen ja nyt tarvittiin siirtyä tonne kuskin puolelle. Tää kuskin puoli onkin pikkusen mädempi, niin tarvitsee ensiksi parsia vähän kasaan tota. Taivuttelin pellistä tämmöiseen korjauspalaan tuohon A-pilariin.